Hei! Tänään Uudenmaan Soskuverkoston menetelmä aamukahveilla. Meillä on teemana ekokartta ja verkostokartta. Eli puhutaan tukiverkostojen ja elinpiirin ja asiakkaan voimavarojen kartoittamisesta. Ja tässä on 2 työkalua esillä, eli sosiaalinen verkostokartta ja ekokartta. Eli tänään molemmat nämä työkalut liittyy verkostojen kartoittamiseen ja tässä muutama näkökulma, miksi verkostot on työskentelyn keskiössä sosiaalisessa kuntoutuksessa ja sosiaalityössä. Eli jokaisella ihmisellä on oma läheisverkosto ja huolimatta siitä, että miten laadukasta se yhteydenpito tai miten usein sitä yhteyttä pidetään näihin omiin verkoston jäseniin. Eli kukaan ei elä täysin suhteiden ulkopuolella ja nämä verkostot on aina niin kuin kuitenkin muuttuvia ja siihen vaikuttaa se, että millaisissa elämäntilanteissa ollaan ja mitä, jos käytetään minkälaisia palveluita ja myös totta kai niin kuin työntekijävaihdokset vaikka palveluissa vaikuttaa asiakkaiden verkostoihin. On hyvä muistaa, että sosiaalihuoltolaki myös edellyttää asiakkaan läheisverkoston kartoituksessa ja selvitetään paitsi sitä, että miten omaiset tai muut läheiset henkilöt voisivat osallistua asiakkaan tukemiseen, niin myös sitä, että tarvitseeko se läheisverkosto itse tukea sosiaalipalveluilta. Ja ainahan siihen läheisverkostoon kuuluva ihminen niin voi myös olla tärkeä ja merkityksellinen, vaikka se yhteydenpito olisi vähäistä. Ja sitten on hyvä muistaa tietysti, että läheisiin ihmissuhteisiin voi liittyä erilaisia ristiriitoja tai myös erilaista turvattomuutta. Ja silloin kun ollaan vaikka sosiaalisessa kuntoutuksesta erilaisten pitkäaikaisten ongelmien parissa tehdään työtä, niin silloin on usein tosi tärkeää kartoittaa näitä lähi- ja perhesuhteita ja myös työstää sitten sitä sosiaalista verkostoa ja ympäristöä yhdessä asiakkaan kanssa. Ja nyt vähän tästä sosiaalisesta verkostokartasta ja tässä onkin siitä tällainen peruskuva, joka on monelle vaikka opinnoista tuttu. On eri sektoreissa, voi kirjoittaa asiakkaalle läheisiä henkilöitä perheeseen tai sukuun, työhön, kouluun, harrastuksiin, vapaa-aikaankin liittyen ja tuohon viranomaisiin ja työntekijöihin. Ja sitten voi tässä niin kuin toi ystävät ja sellaiset muut tuttavat kuin vaikka tuolta työkoulu- ja harrastuspuolelta, niin laittaa tuohon karttaan. Ja tarkoituksena tässä on hahmottaa sitä asiakkaan lähisuhde- tai ihmissuhdeverkostoa kokonaisuudessaan. Se toimii havainnollistavana työkaluna sekä asiakkaalle itselle että työntekijälle ja sellaisena puheeksi ottamisen, keskustelun aloittamisen ja keskustelun tuen välineenä. Ja osalle voi olla, että on helpompi niin kuin tällaisen toiminnallisen ja kun kirjoitetaan ja työstetään tällaista konkreettista karttaa, niin se voi olla luontevampaa kuin pelkästään puhumalla ja kertomalla. Ja usein sitten verkostokartta voidaan piirtää siitä tilanteesta tällä hetkellä, mutta että voidaan myös piirtää verkostokartta, millainen se on ollut
jossain menneessä ajassa tai millainen sen toivoisi olevan jossain tulevaisuudessa. Verkostokarttaa kannattaa tuollaisella valmiilla pohjalla tehdä niin. Asiakas voi itse piirtää siihen itsensä keskelle ja sitten niin kuin sektoritkin voi olla eri kokoisia, että sitä voi joko tehdä just valmiille pohjalle tai sitten tyhjälle paperille. Valmiit pohjat tietysti aina määrittää sitä sektorin kokoa. Ja sinne ihan vapaassa järjestyksessä voi laittaa näitä henkilöitä, mutta että myös toki voi aloittaa, että aloitetaanpa nyt tästä yhdestä sektorista. Mikä tapa kenellekin sopii. Sinne voidaan laittaa erilaisia symboleja. No, hyvä kysymys on esimerkiksi, että onko nykypäivänä tarpeen nyt sitten laittaa, ennen ainakin laitettiin just naista ja miestä kuvaavia, mutta onko sitä tarve sitten ylipäätään korostaa, mutta jokaisen asiakkaan mukaan niitä symboleja. Ja verkostokartan tekemisessä niin voi aina, kun itse se henkilö on siellä keskellä, niin laittaa läheisyyttä, korostaa, että laittaa ne läheiset ihmiset, tärkeät ihmiset siihen lähelle ja jotenkin vaikka suurempina voi tehdä tai erilaisilla sydänsymboleilla sitten vaikka korostaa tai ympyröidä tärkeät henkilöt. Ja voi sitten erilaisia tosiaan luovuutta käyttää sitä merkintöjä. Voi toki kirjata sinne henkilöitä, jotka vie paljon energiaa, sellaisia ristiriitaisia ihmissuhteita, laittaa vaikka jotain salamakuvioita, jos haluaa. On tosi tärkeää, kun se kartta on valmiina, niin sitten pysähtyä keskustelemaan näistä ja miettiä vaikka, että miten niitä ristiriitaisia henkilöitä, jotka siellä kartalla on, voiko niitä tilanteita jotenkin muuttaa ja voiko aktivoida tukea jostain henkilöstä, joka on aiemmin ollut läheinen. Hyvä muistaa, että tämä on sellaista kuitenkin hyvä varata aikaa tällaiselle ja sitä karttaakin voi työstää useamman tapaamiskerran aikana tai asiakas vaikka kotona itsekseen ja sitten seuraavalla tapaamisella katsoa sitä yhdessä. Tässä on esimerkki sitten tällaisesta matista, jolla on tuossa nyt käytetty niitä, että lähellä on isä ja Jari ja Kuura-serkku ja miten on korostettu vielä sitten näillä vähän isommalla fontilla Kuura ja Jarin osalta ja sitten tuossa on ympyröity viranomaissektorilla nuottivalmentaja ja tässä on niin, että tuolla yläosassa on nämä perhe- ja sukusektorit, jotka on tyypillisesti sellaisia pysyviä tai niin kuin jotenkin pysyvämpiä suhteita. Ja täällä alaosassa sitten sellaisia, joissa korostuu usein muutos ja siellä voi tulla ja vaihtua nämä ihmiset eri aikoina. Sitten seuraavaksi tästä ekokartasta, joka on paljon samaa, mutta vähän erityyppinen kuin tuo verkostokartta. Tässä nyt vaikka esimerkki kuvana on tämä saana ja näyttää vähän villiltä tässä niin kuin kuvana näin, mutta lähdetään purkamaan sitä ja katsotaan, miten se vaiheelta rakentuu. Ensiksi vähän siitä, että mihin tämä perustuu. Ja materiaaleista löytyy linkit, eli tämän on sosiaalityöntekijä Ann Hartman 70-luvulla jo kehittänyt ja tällä perustuu tuohon ekologiseen systeemiteoriaan, eli erilaisia henkilön systeemejä
yritetään niin kuin katsoa ja miten ne liittyy toinen toisiinsa myös. Ekokartta on myös välineenä mukana tässä Kokkolan yliopistokeskus Chydeniuksen voimavaralähtöinen asiakastyön mallinnuksessa. Ja siellä on myös siitä hyvin kerrottu ja annettu esimerkkejä. Eli vähän yhteenvetona, mikä se ekokartta on. Se on sellainen elämänkartta, jolla kuvataan niitä henkilön erilaisia sosiaalisia ja ihmissuhteita, perhesuhteita. Se on samalla tavalla kuin tuo verkostokartta, visuaalinen työkalu, konkreettinen ja myös kokonaisvaltainen. Yhdellä vilkaisulla näkee, että millaista elämän suhteita henkilöllä on. Tällaiset työkalut tarjoaa mahdollisuuden siihen, että asiakas saa sitä omaa ääntä esille ja voi osallistua työskentelyyn. Ja varsinkin jos on vaikea ilmaista itseä sanallisesti. Tähän ekokarttaan voi merkitä tuon verkostokartan lisäksi, niin voi merkitä paitsi niitä ihmissuhteita, niin myös tällaisia fyysisiä ympäristöjä ja instituutioita ja yhteisöjä, joita henkilöllä on. Ja toki sen voi tehdä ihan aika nopeastikin yhdellä tapaamisella aika simppelinä, mutta sitten se on niin kuin sellainen mahdollisuus, tai just täyttää useamman tapaamisen aikana. Mutta usein se niin kuin konkretisoi ja kuvaa, vaikka se olisi nopeastikin tehty, niin enemmän kuin semmoinen pelkkä keskustelu. Sen ekokartan avulla voi sitten työntekijä ja asiakas yhdessä arvioida sitä, millaisia tukiverkostoja siellä on, millaista sosiaalista tukea henkilö saa, millaisia ehkä voimavaroja ja millaisia tuen tarpeita siellä. Eli näistä voi käydä keskustelua. Tätä voi käyttää arvioinnissa, vaikka palvelutarpeen arvioinnin kanssa työkaluna tai jossain sosiaalisen kuntoutuksen aloitusvaiheessa. Ja se mahdollistaa esimerkiksi erilaisten tukitoimien intervention suunnittelun ja myös seurannan. Eli tämän avulla voi myös katsoa sitä karttaa sitten vähän jälkikäteen, että minkä lailla se on vaikka rakentunut. Puheeksi ottamisen, tavoitteiden asettamisen ja tällainen vuorovaikutuksen väline. Hyviä puolia on se, että ne asiakkaan omat voimavarat, vahvuudet tulee näkyviin ja asiakas on niin kuin itse toimija. Hän ei ole pelkästään niin kuin vaikka avun saaja tai palvelun käyttäjä. Tulee myös esille sellaiset suhteet, joissa asiakas voi usein myös antaa paljon muille erilaista tukea ja hänen niin kuin merkitys siinä omassa elämän kartalla. Tämä tiivistää paljon tietoa ja voi myös tuoda sellaisia rakenteellisia ongelmia ja palvelujärjestelmästä toki myös toimivia käytäntöjä. Eli voi tarkastella myös tämmöisten rakenteiden kautta. Ekokarttaa voi asiakas täyttää itsenäisesti tai sitten sitä voidaan tehdä yhdessä haastatellen ja asiakas on siinä sitten vahvasti osallinen. Ja ainahan kartta tietysti kannattaa asiakkaalle itselleen antaa, sopia sitten yhdessä, että miten se vaikka tallennetaan tuonne asiakastietojärjestelmään sitten. Ja tämmöisiä hyötyjä on todettu, jotka kartta on tehnyt, että se voi asiakasta auttaa itseä ymmärtämään tilannetta ja asioiden välisiä yhteyksiä ja tietoa ja ymmärrystä niistä omista voimavaroista. Sieltä voi tulla esiin asioita, joita ei ole muuten esiin tullut niin kuin aiemmassa työskentelyssä. Eli semmoinen työntekijän ymmärrys myös siitä asiakkaan tilanteesta ja millaisessa kontekstissa ympäristössä asiakas elää.
Sen avulla voidaan myös luoda ja miettiä, että miten sitä sosiaalista verkostoa, sosiaalista tukea lisätään. Ja tämmöisen työkalun avulla voi myös tulla esiin tunteita, mitkä liittyy vaikka yksinäisyyteen tai eristäytymiseen. Usein on tullut kokemus, että nämä kartat onkin aika tyhjiä. Miten tästä tilanteesta nyt pääsisikin sitten eteenpäin. Lisäksi on ollut semmoisena hyötynä, että myös sellainen yhteistoiminnallinen kumppanuussuhde työntekijän kanssa voi syventyä, kun yhdessä syvennytään ja puhutaan asiakkaan siitä elämästä. Työntekijä voi myös hyödyntää tällaista työkalua ihan itse, vaikka jäsentää paperille, mitä hän on aiemmin asiakkaalta kuullut, ja analysoida ja pohtia semmoisen avulla. Ja asiakkaan kanssa sitten yhdessä tehtyjä tietysti karttoja niin voi viedä case-kokouksiin, ja tämmöinen voi olla hyvin visuaalinen ja nopea työkalu kertoa siitä asiakkaan tilanteesta, asiakkaan luvalla tietysti. Ja lähdetään nyt rakentamaan tätä esimerkkikarttaa, ja tässä tosiaan tarvitaan kynä ja paperia ja sellaista omaa luovuutta. On myös tuo valmis pohja olemassa, mikä löytyy tuolta Sokka-sivuilta, täältä Menetelmäaamukahvien sivuilta esimerkiksi, mutta semmoinen ihan tyhjä paperi on joskus ihan hyvä. Ja siinä aluksi piirretään 2 sisäkkäistä ympyrää, ja sinne keskelle kirjataan se henkilön nimi, ihminen, tai tässä on nyt tämä Saana asuu koiran kanssa, mutta jos tässä olisi joku perhe, voi laittaa puolison ja lapset myös tuonne keskiympyrään. Ja tähän on haluttu korostaa tätä voimavaralähtöisyyttä niin, että mitkä on sellaisia vahvuuksia. Saanalla huumorintaju, sinnikäs ja rauhallisuus. Sellaisia voi tuoda tähän karttaan mukaan. Eli ajatus on hahmotella ympyröillä, ketä ja mitä siihen elämänpiiriin kuuluu. Ja voi pohtia, että minkä asioiden kanssa aikaa kuluu, millaista se arki on, missä viettää aikaa ja kenen kanssa. Ketä lähipiiriin kuuluu, sukulaiset, perhe, ystävät, kenen kanssa viettää aikaa ja kenen ehkä ottaisi vaikka hätätilanteessa yhteyttä. Lähteä siitä liikkeelle. Ja myös semmoisia yhteisöjä ja ryhmiä, yhdistyksiä, seurakuntaa, koulua, kirjastoa, vapaaehtoistoimintaa, harrastuksia. Muistaa myös noin netissä olevat ryhmät ja yhteisöt, mitä joillakin asiakkailla on ihan merkityksellisiä. Ja sinne voi myös kirjoittaa sitten semmoisia nimiä ja henkilöitä, jotka näihin yhteisöihin, jotka onko merkityksellisiä tälle asiakkaalle. Sitten voi tuoda näitä tällaisia muita henkilöitä, naapureita, kirjastonhoitajia, kenen kanssa juttelee. Ja voi myös tuoda sellaisia hyvää oloa tuottavia asioita, mitä vapaa-aikana tekee, onko joku musiikki, luonto, lemmikit, mitä siihen kuuluu. Ja tämän avulla voidaan tuoda myös tämmöisiä edesmenneitä tärkeitä henkilöitä, koska heillä voi olla ihan merkittävä vaikutus siihen henkilön elämään. Tässä on nyt Saanan kohdalla tänne rakentunut hänen siskoa ja siskon poikaa, äitiä, äidin miestä, tätiä, ex-poikaystävää, Niina-ystävää, nettipeliryhmää ja myös kuollut mummo. Ja sitten tästä arjessa on uimahalli, lähimetsä ja koirapuisto, missä Saana käy. Tänne voi
jatkaa tätä karttaa lisäämällä tulonlähteet, mistä niin kuin, onko siihen liittyvää työpaikkaa tai etuuksia, minkälaisia viranomaisiin kontakteja löytyy sosiaali- ja terveyshuoltoon, työllisyyspalveluihin. Pohtia ehkä, ketä kartasta puuttuu. Jos siellä olisi tyhjä ympyrä, niin kenet siihen vielä voisi lisätä. Ja sinne voi semmoisen tyhjän ympyrän tai tyhjiä ympyröitä lisätä, jos sitten matkan varrella tulee joku mieleen. Jos siinä olisi lapsiperhe kyseessä, niin karttaa voi laajentaa, miten se liittyy ja tuntuu tarpeelliselta lapsiin. Ja siitähän voi tulla aika isokin niin kuin kartta, että jos lähtee koko sitä perhesysteemiä kuvaamaan, missä kouluissa lapset käy tai minkälainen lastenhoitokuvio on tai mitä siellä vapaa-aikana on. Ja totta kai se vaikuttaa siihen vanhempaan, minkälaisessa systeemissä hän elää. Tässä sanankarttaan oli tullut nyt entinen työpaikka. Siellä on kaveri Merja tärkeänä. Siellä on Kela, terveysasema ja sosiaalityöntekijä Tiina. Ja nyt sitten tähän karttaan voi, kun sen saa sitten kaikki ne suhteineen valmiiksi, niin miettiä näitä yhteyksiä. Eli onko siellä oikein tuommoisella tummennetulla viivalla on vahva yhteys, semmoinen merkittävä yhteys, on tuollainen tavallinen viiva, heikko yhteys on tuommoinen katkoviiva, stressaava yhteys, katkoviiva ja pystyviivaa. Ja myös voi lisätä näitä nuolia, että mistä saa energiaa ja sitten mikä vie energiaa, niin nuoli poispäin. Tai jos on semmoinen hyvin molemminpuolinen, niin molempiin suuntiin nuoli. Tässä on tähän saanan karttaan nyt alkanut rakentua näitä nuolia ja sitähän on sitten niin kuin työskentelyssä hyvä jäädä sitten niin kuin selvittämään ja keskustelemaan, että miksi siellä on erilaisia ristiriitainen suhde, stressaava suhde äitiin, äidin mieheen ja mitä tuolla uimahallissa on tapahtunut, kun siinä on stressaava suhde ja lähteä tämän kartan avulla sitten keskustelemaan. Ja tässä tärkein vaihe onkin se analysointivaihe. Ja voi erilaisilla kysymyksillä lähteä sitä karttaa purkamaan ja puhumaan, että keneltä ja mistä ja millaista sosiaalista tukea saa ja kuinka usein. Ja tässä on vaikka lueteltu ihan materiaalinen ja emotionaalinen ja tällainen tiedot, neuvot, kokemukset, kannustus ja rakentava palaute. Mitkä on voimavaroja ja mikä toimii tällä hetkellä hyvin ja mikä niitä voimavaroja kuluttaa ja miten niihin voisi ehkä vaikuttaa itse tai mitä tukea siihen tarvisi, jos sitten jotenkin johonkin asiaan haluaisi vaikuttaa tai minkä toivoisi, että olisi jotenkin toisin. Eli voi pohtia sitä tosiaan, että mikä siinä ekokartassa, mitä toivoisi, että siinä olisi lisää, mikä toisi lisää voimavaroja ja lisäisi sitä sosiaalista tukea. Onko siellä ehkä siellä yhteisöissä, asuinalueilla, ympäristössä jotain käyttämättömiä voimavaroja? Ja voiko niitä heikkoja suhteita vahvistaa, minkä ehkä haluaisi, että olisi eri tavalla? Ja minkälaista tukea ja lisää tietoa tarvitsisi, että voisi niin kuin saada lisää näitä voimavaroja käyttöön. Tässä on muutama palaute vielä työntekijöitä, jotka on tätä tehnyt asiakkaiden kanssa. Eli koettu, että asiakas on pysähtynyt miettimään elämää, ymmärtänyt, että mitä hyvää siinä on ja myös työntekijä on sitten jotenkin kokenut, että kartta oli hyvä työväline, että asiakkaalla on ollut vaikeutta tunnistaa tunteita tai sanottaa asioita. Ja tässä toisessa sitten työntekijä on myös tehnyt itse sitä karttaa, heittäytynyt sen tekemiseen ja
asiakas on kertonut tämän työskentelyn jälkeen, että sai kartan avulla enemmän, tai että asiakas kertoi kartan avulla enemmän kuin yleensä työntekijä on kokenut niin. Ja toki joskus se voi tuntua teennäiseltä se tekeminen, mutta tässä työntekijä kokee, että tullut kuitenkin iso asia tai oivallus sitten niin kuin sen kartan tekemisen pohjalta. Eli aina se, että vähän sitä tunnustellen, että miten se työskentely lähtee käyntiin. Käyttöideoina vielä, että voi tehdä ennen jotakin tilannetta, tai vaikka ajattelen, että vaikka palvelutarpeen arviossa tehdään ja sitten vaikka työskentelyn jälkeen, miltä se näyttää, ja aina tämä voi auttaa suunnittelemaan sitä tukea ja voi tosiaan tehdä koko perheen kanssa yhdessä, voi seurata muutosta ja voi niin kuin ihan soveltaa ja käyttää erilaisia symboleja ja värejä ja toi tyhjä paperi toimii monelle. Eikä siinä ole sellaista järjestystä, mutta voi toki vaikka soveltaa jotain vähän sieltä verkostokartasta, että hei, laitetaanpa tähän sektorille nyt tietyt asiat, mutta aika vapaalla tavalla. Löytyy videoita ja vinkkejä lisää sitten näistä dioista ja lähteet. Mä kiitän, kun olit kuulemassa ekokartasta ja verkostokartasta, ja toivottavasti nämä työkalut lähtee siellä työn arjessa käyttöön.